No niin, terve kaikille, meikäläinen on Raitser, ja tässä on vanha kunnon taktiikkaselostusta, ja kuten otsikasta näette, niin tämän ideana nyt siis on ampuminen, sitten NS-luotien väisteleminen ja vihollisten hämääminen. Ja tämä ei ole samanlainen taktiikkaselostus kuin aina ennen, että mulla olisi yksi matsi, vaan tämä on nyt vähän eri tavalla tehty. Mulla on vissiin kolmesta matsista pikkupätkiä, joissa mä näytän sitten, miten nämä jutut toimii, ja selostan siihen sitten samalla, mitä siinä tapahtuu. Mutta tosiaan tarkoituksena siis on, että opetan teille, että miten kannattaa oikein ampua. Ja sitten miten te väistelette, ns. Väistelette luote, eli pidätte itteen hengissä vähän paremmin. Ja miten te pystytte hämäämään vihollisia eri tilanteissa, esimerkiksi kun te olette niiden spavnissa tai muuten vaan, jos te katsotte, että jossain on vihollinen ja te haluatte sitten voittaa sen, päästä sen selkää tai kylkeä tai muuten vaan niin kuin hämätä sitä. Niin, tässä on niitä pointteja sitten, mutta aloitetaan tää sitten tuolla ampumisella. No niin, ja sitten tää lähtee liikkeelle tästä firing rangeista, mitä mä pelaan ihan yksinään, että näytän vaan tän, mistä mä nyt oon puhumassa. Elikkä yleensä ammutaan silleen, että streiffataan sen mukana, sen vihollisen mukana, kautta yritetään saada, on se mikä etäys tahansa, yritetään saada sitä kohilleen streiffaamalla, painetaan vähän vasen tattiin vasemmalle ja oikealle. Joko te teette sen tietoisesti tai stalitajuisesti, mutta melkein jokainen sitä tekee. Mutta se on siinä mielessä tosi väärä, koska me ei pystytä väistellä sillä luoteja. Elikkä kun se streiffaa sen mukana, niin se pitää myös koko ajan sitä tähtäintä sitten sussa. Ihan koko ajan, samalla tavalla kuin sä pidät siinä. Mutta siinä vaiheessa, kun te alatte tähtäämään tuolla oikealla tatilla, kuljette sen ympärille, liikutte vasemmalle oikealle sillä streiffitatilla ja käännätte koko ajan sitä tähtäystä sen mukana, niin te saatte sillä paljon paremmin, te pystytte väistelemään, koska senkin pitää sitten kääntää niitä, sitä sen tattia. Ja sitten kun sä vielä hallitset sitä, niin sä pystyt koko ajan liikkuu eri suuntiin, niin se ei pysty arvata missä vaiheessa se menet mihinkäkin suuntaan. Ja sitten siinä mielessä, sitten kun sä tiedät, että nyt mä käyn vasemmalle, sitten käännät tattia vähän oikealle ja toisinpäin, niin sitten te pystytte niinku koko ajan pitää tähtäintä vihollisessa, mutta se ei luultaessa saa pidetty teissä sitten sitä sen tähtäintä. Ja tää on tosi tärkeetä, koska sitten tälleen pystytään väistelemään sitä, koska se ei pysty tosiaan niinku koko ajan tarkasti ampua teihin, niin te saatte varmasti enemmän luoteja sitten siihen, mitä se saa teihin. Ja sitten tietenkin kaikkein rakastaan dropshotti, se ei tässä toimi niin hyvin kuin MV2:ssa, mutta joissain tilanteissa erittäin kätevä. No niin, sitten ihan ensimmäiseksi mä aloin näyttämään teille semmosia pikku pätkiä, missä mä käytän tätä väistelemistä hyväkseni, ja nyt keskitytään ihan aluksi tähän väistelemiseen pelkästään, ja sitten mennään seuraavaan aiheeseen kohtaan. Okei, sitten näitä pätkiä. Nämä voi olla, että nämä menee vähän nopeasti, mutta kattokaa mitä pystytte. Elikkä tässä aina näkyy toisena sitten toi vihollisen kämi, että mitä siinä tapahtuu. Elikkä tässäkin nyt esimerkiksi se näkyy vihollinen, mä huomaan, että se ampuu mua. Sitten mä vähän käännyn yhden sivuille. Niin, sit mä saan sen. Katsotaan vihollisen kämiin, se ampuu tohon samaa kulmaa koko ajan, koska se ei kunnolla näe, mut sit huomaa tossa, että mä oonkin siellä bussin vieressä jo. Sitten tässä näin, tässä tulee tämmönen kulman takaa hyökkäys, niin mä käännyn tossa koko ajan sivulle ja tähtään tuolla oikealla tatilla, niin se ei oikein pysy siinä kunnolla perässä sitten. Ja sitten seuraavana, tää on tämmönen, että kattokaa UAV:ta, siellä näkyy kulman takaa vihollinen, ja sit mä vähän kääntyylinkin. Tässä on tämmönen dropshotti ja selkää ampumistilanne. Tulee selkää, mä dropshottaan sen ja saan oikeastaan sitä aika nopeastikin. Ja sit tässä näkyy tilanne, mä juoksen niin nopea, että se ei oikein pysy perässä siinä ja sitten lopuksi mä vielä pääsen siinä matalaksi. Ja tässä näkyy tosi hyvä tilanne dropshotista. Mä dropshottaan sen, sitten kattoo viewcamiin, niin se ei oikeastaan näe mua ollenkaan. Tossa yrittää ampua, mutta ei mitään mahista, mä oon jo maissa oikeastaan. No niin, sitten seuraavaksi aiheeseen, että vihollisen hämäys. Ja tää on siis toimii ihan silleen, että joko yhtä vihollista vastaan, tai sitten ihan niinku, että ollaan vihollisten spavnissa ja sun pitää hämätä silleen, että ne ei löydä sua sieltä ja tälleen näin. Ihan aluksi pitää siitä sanoa, että siis kaikkein tärkeintä tässä hämäyksessä on se, että sä liikut tosi paljon. Et pysy ikinä paikoilla, vaan koko ajan oot liikkeellä. Ja sit näin ollen viholliset ei tiedä missä sä oot, koska jos sä ammut, ne luulee, että sä oot siellä mistä sä ammuit. Mut sitten kun sä liikut koko ajan, sä ootkin jossain ihan muualla. Ja nää on sitten niitä tärkeimpiä syitä, ja sitten varsinkin jos on UAV ilmassa, niin liikut koko ajan. Niin sitten ne luulee, että sä oot tietyssä paikassa, mut oho, sä ootkin niiden selässä. Ja kautaan tästäkin sitten vähän pätkiä. Okei, eli ihan ekaksi tulee se, että jos ollaan kulman takana, siellä toisen kulman takana istuu joku jätkä, kattoo sen kulmalle. Ja sitten toinen on se, joka tulee se kulman takaa, niin kummalla on se etu? No ihan ekana tulee mieleen se, että se etuhan on sillä, joka kattoo sieltä kulman takaa, että se odottaa sitä valmiiksi, sillä on tähtäjä pohjassa. Mutta itse asiassa toi on väärin, koska
silloin se, joka sieltä kulman takaa tulee, niin silloin se etulyöntiasema siinä, kun se tietää, milloin se tulee sieltä, se pystyy ampuun valmiiksi. Ja se näkyy tosi hyvin tässä klipissä. Ja tää vihollisella näkyy sitten tässä tää, että se kattoo koko ajan kulman takia, mutta ei se tiedä, missä vaiheessa mä tuun sieltä. Ja se ei pysty alkaa ampua valmiiksi siihen. Tai pystyy, mutta se ei todellakaan onnistu. Koska sitten se, joka on siellä kulman takaa, joka on tulossa, niin se pystyy vaan odottaa, että heti kun se lopettaa ampumisen juo. Ja tässä on kans tästä kulman takana istumisesta oikeastaan, että mulla tulee tuot kyljestä tulee turpaa. No mä lähden heti karkuun, heti mä en halua haastaa sitä noin huonosta asemasta. Sit mä menen kattoo tästä, mä näen Blackbirdissä, on tossa kulman takana, mä vaan juoksen siitä ja ammun sen. Ja sitten me nähdään tosta sen vihollisen kämistä, että se kattoo, se huomaa mut tuolta. Tää ei kyllä mikään hyvä pelaaja, mutta joka tapauksessa se huomaa mut tuolta, yrittää ampua, se näkee, että mä juoksen tonne. Sit se tulee kattoo tästä kulman takaa, että mitä siellä oikein tapahtuu. Mut kun mä juoksen sieltä niin nopeesta vastaan ja mä tiedän, että se on siinä, mä saan helposti siitä. Niinku paljon helpommin sen tapon siitä. Ja tää jatkaa vaan samaa rataa, näyttää sitä, että kuinka paljon isompi etu siinä on, että sä teet se aloitteen, että sä hyökkäät siellä kulman takaa, kuin se, että se, joka istuu kulman takana, niin se on paljon parempi, että sä teet se aloitteen, sä tiedät, mihin sä liikut ja kaikkea tämmöstä. Tässä taas näkyy tommonen aika perushämäys, että mä näen, että tuolla on jätkä, mä ammun sitä vähän, sit mä mietin, että no hei, mä haluan päästä sen selkää, niin se ei varmaan tiedä, mistä mä tuun. Mä lähden juoksemaan koko ajan sinne päin, katon kulman takia, hups, sieltä mä saan sen tapon ja se katto just sinne, minne mä ajattelinkin, että se kattoo, eli sinne, mistä mä ammuin. Ja sit tää klippi taas näyttää tosi hyvin, että miten sä pystyt hämätä vihollisen. Sieltä kuuluu enemy spy plane incoming. Okei, nyt mä näen, että alhaalla on vihollisia, mä hyppään alas ja kato. Oho, mä pääsin se selkään, koska se oli menossa ylös, missä mun piste näkyi viimeksi. Tää klippi näyttää tosi hyvin sen, että kuinka kun sä pysyt liikkeessä, sä pääset koko ajan vihollisten selkään, kun ne kattoo koko ajan nyt tonne, missä noi meidän omat on. Mut sä liikut koko ajan, liikut, niin sä pääset koko ajan enemmän vihollisten selkään, ja tää näyttää tosi hyvin sen. Ja tää klippi nyt ei oo mitenkään semmonen niinku hämäys tai mikään, mutta on tämmönen vähän niinku oman hyväksi käyttö. Mä näin stunnille, että siellä on vihollinen. Sitten mä ootan, että toi mun oma kävelee sinne, kun mä en ollut ihan varma, onko se vihollinen tuolla vasemmassa vai oikeassa kulmassa. Niin mä ootan, että vihollinen, siis oma menee sinne, niin sitten se vihollinen joutuu ampuu sen ja mä tiedän, missä se sitten vihollinen on ja mä saan siitä sen tapon. Tää on vähän tommonen törkeä, että no oma menee sinne kuolemaan, että mä saan sen tapon, mutta se on ihan kätevä joka tapauksessa. Ja sit ihan tähän loppuun tämmönen pikku klippi, missä oikeastaan kaikki, mistä mä oon puhunut. Tässä on ampuminen, väisteleminen ja vihollisen hämäys. Elikkä tässä näkyy tää klippi, niin siinä on, mä juoksen sinne, siellä näkyy yksi vihollinen ja sieltä tulee ihan eri vihollinen suoraan vastaan. Ja sit mä vähän väistelen ja sitten se vihollinen ampuu ihan väärään suuntaan ja sitten mä saan tapettua sen. Elikkä eka mä juoksen vastaan, sieltä tulee vihollinen, menee piiloon, mä tuun vähän esiin, sieltä tulee väärä vihollinen mun naaman eteen. Sitten mä ammun sen siitä, sit mä väistän vähän sen ja se vihollinen, jonka mä näin aluksi, se luulee, että mä oon siinä ihan väärässä kohdassa. Elikkä tässä näkyy, mä tuun, vihollinen menee oikealle, koska mä ammun sitä, menee piiloon, mä menen eteen ja sitten oikealle. Oho, sieltä tulee ihan väärä vihollinen vastaan. Kuka toi on? No mä menen sivulle, mä ammun sitä. Nyt toi toinen vihollinen luulee, että mä oon tos, missä on toi vihreä ympyrä. Se ampuu siihen, niin kuin toi punainen viiva näyttää. Sit mun ei tarvi muuta kuin väistää ja tappaa se jätkä siitä. Niin mä saan siitä ihan helpon tapon sitten itelleen. Ja kautaan se uusiksi. Vihollinen menee piiloon, koska mä ammun sitä. Mä lähden eteenpäin, yritän saada paremman aseman. Väärä vihollinen vastas. Kuka toi oikein on? No mä lähden siitä vähän sit sivulle. Sit toi toinen luulee, että mä oon tossa vihreässä ympyrässä. Se ampuu siihen ja mä sitten tapan sen vihollisen siitä. Tossa näkyy oikeastaan kaikki noin, mistä mä oon puhunut. Ja tommosia päätöksiä kannattaa sit rupea oikeesti tekemään, kun tulee tommosia tilanteita. Varsinkin tommosia 2v1 tai 3v1 tilanteita. No, tää oli tämmönen video. Tää oli vähän analyyttisempi kuin ennen. Mä vähän enemmän pyrin niinku analysoimaan, mitä mä oon tehnyt ja miksi mä teen semmosia päätöksiä. Niin toivottavasti mä en tiedä, tykkäsittekö tätä sanottua, tykkäättekö tämmösistä. Mä vähän teen tätä vielä niinku, vähän tehostan vielä näitä asioita ja mä alan tekemään niinku pienempiä jaksoja tämmöisistä analyyttisistä päätöksistä. Tää nyt oli vähän pitkä ehkä tämmöstä varten, mutta mä ajattelin, että mä alan tekemään semmosia minuutin, kahden minuutin jaksoja sitten tämmöistä ihan analysoinnista, jotain pienen kohan analysoinnista. Mutta sanokaa, mitä piditte tästä, ja katsotaan seuraavassa videossa. Morjes!